Joo, siellä on yksi auto tuolla varokkeen. Kun minuutti on ajettu, Timo Hilti johtaa auto numero 65, sitten auto numero 5, Patrik Perola, 2 sekuntia perässä. Vuorella Janne, Heikkinen, Anni, Tuomainen, Petri, Rinkkanen, Tomi ja Kuunonen, Tero seuraavana. Minuuttia. Hilpi, Heikkinen, Vuorela, Tuomainen, Kuunonen, Perola, Rinkkanen. Ja nyt Timo Hilpi on ottanut 8,3 sekunnin kaula. Nyt Janne Vuorela on 9 sekunnin päässä kärjestä. Ja Mooko Häinen. Patrik Perola on joutunut näköjään keskeyttämään. Johdossa edelleen Timo Hilpi ja Hannes Heikkinen toisena 9,7 sekunnin päällä. Sitten Vuorela, Tuomainen, Kuunonen, Rinkkanen. Auto numero 65 tekee vaan lisää kaulaa koko ajan. Anni Heikkinen on nyt 12 sekunnin päässä.
nythän tilanne on muuttunut ihan täysin. Timo Hilpi johtaa vielä, mutta Heikkisen Hannes on puolen sekunnin päässä. Sitten Petri Tuomainen, Tero Tuunanen, Tomi Hinttänen. Ja Janne Vuorela on varmaankin joutunut keskeyttämään. Ja Patrik Perola jo aikaisemmin. 5 minuuttia ajettu, 3 jäljellä. Musta ja valkoinen BMW taistelevat kärkipaikasta. Nyt Hannes Heikkinen 4 sekunnin päässä. Tuossa valkoisesta Pemarista numero 65. Ja jäljellä Hilpi, Heikkinen, Tuomainen, Tuunanen, Hittanen, Vuorela. Lännekin on saanut auton taas liikkeelle, mutta siinä on nyt muutama kierros ihan ilmankin. Kyllä Hilpi taitaa nyt mennä menoja, 8.8 sekuntia on nyt jo. Ei pysy Hänneksen Pemari enää perään. On tullut täyteen. Ja kaikki liikkuvat alut maalissa. Jäädön voittajana on Timo Hilpi. 29 kierrosta sitten Hannes Heikkinen, Petri Tuomainen, Tero Tuunanen, Seni Hinttänen ja Janne Vuorela.